No niin. Miten tämä voi käydäkin näin? Nyt kun mä käynnistin sitten mun koneen, niin mä en pääse nettiin. Eli netti ei toimi. No mä katsoin sitten, että voisiko olla mun langattomasta, no siis kaikista oikeastaan verkkolaitteista, paitsi palomuurista. No mä katsoin sitten, pääsenkö palomuuriin. No mä en pääse palomuuriin. Ja tässä on hassu juttu se, että linja-autossa mä pistin vähäksi aikaa silmäni kiinni ja mä rupesin kelailemaan. Ihan jostain puskista tuli vaan ajatus, että mun pitäisi jossain vaiheessa varmaan katsoa mun tuosta PFC:stä palomuurista kiintolevyn tilanne. Kiintolevyn tilanne pitäisi tarkistaa, että pääsis ehkä jopa päivittäisen SSD:hen jossain vaiheessa. Siinä on vanha kiintolevy, mikä on palvellut tosi hyvin. Mut siis ihan älytöntä. Ihan älytöntä. Katsokaas. Mulla on tuolla noin koneet. Mulla on palvelimet siellä. Johtuen siitä, että mä saan tavallaan hillittyä niistä kuuluvan pienen hurinan, ettei niitä ei ole makkarissa eikä missään olohuoneessa tai missään muuallakaan. Niin, ihan äänen vuoksi ne on tuolla. Eikä ne sit vielä mistään tilaa. No, se on nyt toinen juttu. Mut tämä. Tässä on mun palomuuri tässä koneessa. Sieni hetki. Tässä koneessa tosiaan on mun palomuuri. Ja se sammuu hyvin helposti. Jos siellä olisi nyt käyttis OK, niin se ei sammuisi tuolla tavalla. Mut noin, katsotaas mitä se nyt tekee. Niin kuin kuulitte, siitä on tämän viikonlopun aikana levinnyt kiintolevy. Se kiintolevy todellakin on levinnyt. Ja mä mietin sitä tällä kotiinpaluureissulla. Jostain syystä mulle vaan tuli niinku ajatuksena se, että pitäisi palomuuriin päivittää SSD jossain vaiheessa, kun siellä on vanha kiintolevy. Miten? Ja että ylimpiä voimia ei ole sit olemassa vai? Siis miksi se hajos tämän viikonlopun aikana? Ja mä mietin sitä kotiintulon matkalla. Et näin voi käydä. Siis mä en tässä on niinku jotain ylempiä isompia voimia, koska no joo, toi ei oo iso homma, mutta se on ärsyttävä homma johtuen siitäkin, että se on tuolla. Se on tuolla ylhäällä. Mä laitan sinne SSD nyt ja no ei mun välttämättä tarvii SSD:tä, että se on ihan sama mikä tuolla on. En mä siihen SSD:tä tuu, mä laitan siihen vaan jonkun toisen kiintolevyn ja otan sen kloonista ton setupin mikä tuolla on ja niin päin pois. Mut siis miten siis miksi se tapahtui näin? Miksi se tapahtuu? Siis ja miksi mä tavallaan niin kun aistin sen? Mikä sattuma? Siis mikä... Pitäisikö nyt käydä oikeesti laittaa lotto vetämään? Niin meidän ei tässä on niinku... Tää on ihan älytöntä, mutta ei... Tää oli tämmönen lyhyt ihmeellisyys tähän. Tähän vielä jatkoksi. Tai edelliseen jatkoksi. Täältä edelleen tähän.